If you survive, please come again. Salakalastuksen tuloksena me onnistuttiin jäljittämään hyvää venäjä. Toivottavasti se ei laske liikaa tuon sydämen varaan, koska tänään se lähtee mun. Rasaanin lapsi prostituutti rinki eli The Sexual Predator Awakens. Child Predator, jotain paskaa. Joo, Rasaani. Behold, hyvät naiset ja herrat ja muut ötökät. Pelin toiseksi paskin kenttä. Joo, siinä on vartijan selkä. Sinun pitää hieroa sitä, ehkä hän silloin kertoo meille. Tuota kohtaa sinun pitää hieroa, ehkä tätä tarkkaa kohtaa tässä. Ehkä hän kertoo meille jotain salaista tietoa. Luuletko, että heitä voi noin vain lahjoa? Häntä ei voinut. On aika ottaa valokuvia! Minä toivoisin, että se Rasaani pitäisi sen liivinsä niistä kutskeneista, kun minua ei oikeasti kiinnosta katsella hänen kainalokarvojensa. Puolikasta käytetään maustekasvien superkasteluun! Miten sä käytät sydäntä kasteluun? Se on ehkä metalliesine, mutta en mä tiedä. Eikö se pitäisi toimia niin kuin normaali sydän? No en minä tiedä, mikä täällä on normaalia enää! Siinä on sähkövinssillä. Minä aion nyt olla ihan rehellinen teidän kanssa, kaverit. Se mauste, mitä Rasaan kaupittelee, se on heroiinia. Minä en aio sokerikuorruttaa sitä. Se on karu totuus. Hepoa olemme täällä näin kaupittelemassa ja tuhoamassa. Minä tiedän, että me kaikki olemme rikkinäisiä elämään vittuuntuneita elukoita, joka ikinen tuo... Siis pitääkö sinun joka ikisä keikan alku, niin pitääkö sinun tunkea joku äijä tohon noin? No minä yritän vaan tehdä uusia ystäviä vieraassa ympäristössä. No me ei aiota jäädä tänne asumaan tiedoksi vaan. Kato, tuolla on ruusuja. Hae minulle 4 ruusua. Kyllä tämä Rasaanin harjoittama norsujen orjuuttaminen on järkyttävää katseltavaa. Mutta minä vannun slai. Vielä jonain päivänä norsut nousevat vastarintaan. Ja ansaitsevat paikkaansa yhteiskunnan täysvaltaisina jäseninä. Ja niillä on trumpetit kärsässä ja ne pystyy sillä jotenkin hypnotisoimaan ihmisiä. Ja niillä ei ole housuja jalassa ja ne on naispuolisia ja kaikille kiihottuneena siitä. Älä viitsi, Bentley, mikä on todennäköisesti, että jotain noin retardia koskaan tapahtuisi. Sen sijaan, että nämä pahikset pistäisivät hulviensa niin kuin numerosarjat arvoitusten taakse ja arvoituksen osat paperiin ja paperit pulloon ja pullot puskaan, niin miten jos vaan ne opettelis sen ulkoa ja pitäisi turpaansa kiinni. Siis ei se ole niin vaikeeta muistaa 3 numeroista sarjaa. Nyt tulee story time, minä muistan edelleen, kun oli Akuankan superseksikkäät nettisivut vuonna Nakki ja Muusi, ja silloin minä kirjauduin sinne ja sitten niin minä siellä tunnuksilla niin minä kävin keskustelupalstalla hyvin syvällisiä keskusteluja siitä, kuinka yhden karhukopalaisen nimi oli Hallu. Niin siis. Niin minulla oli tietenkin luonnollisesti käyttäjätunnus ja salasana. Mutta sitten erässä vaiheessa ne revamppasi niitä sivuja ja kaikkien salasanat, niin kuin kaikille piti antaa uudet salasanat sen myötä. Niin minä muistan edelleen sen. Tämän uuden salasanan, jonka minä sain Akuankan nettisivuille. Joskus kauan sitten minun käyttäjäprofiiliini, joka on myöhemmin poistettu, eikä se salasana toimi enää, mutta minä muistan edelleen, mikä se salasana oli. Se oli TX1SM5BQ. Te ette siitä mitään hyödy, minä en siitä mitään hyödy, mutta se on. Ja tämä on vain osoitus siitä, kuinka typerää tämä on pistää salasanoja pulloon. Tuo vaan tuolla haukottelee, että mitä tapahtuu. Olipas ramaseva. Asteliko minun peltäni vittu norsu? Tuossa on torakka ja sinun pitää viedä se Rasaanin toimistoon. Niin ehkä se puree hänen pippelistään palan pois. Ja tämän tehtävän speedrun kikka on se, että et välitä vittuakaan, jos tuo alkaa huutamaan. Kuten tässä.
vaan jatkat matkaa, etkä pysähdy katsomaan ja vittu hukutat itsesi ja koko eläimen. No niin siis, niin. Nyt tää elukka alkaa rääkymään. Niin sanot silleen, että ole hiljaa! Hiipsa. Hiljaa siis nyt, ei kikkailua, ei liitovarjoa. Muuten menee kaikki päin seinää. Ja nyt tässä sitten nopeasti. Voi vittu! Joo, kuten huomasimme tossa, niin kikkailu on hyvästä niin kauan kun osaat tehdä sitä näin. Nyt emme käytä mitään villiä kikkailua. Loikkaa! Tai käy noin, vaan ihan perus kotona kasvatettuja tuplahyppyjä. Ei mitään koodeilla hommattuja villiä loikkia tähän vaiheeseen. Vaikka ne auttaakin ihan kivasti. Kuten tässä. Kuten tässä! Älä! Pelasta itses! Nyt ollaan kaikki ihan hiljaa. Ja suoritetaan vaan. Koska tää ei oo vaikea tehtävä. Mikään tässä pelissä ei oo vaikea tehtävä. Se ei hyppää! Paljon vaivaa saa nähdä yhden helvetin ötökän eteen. Noin, nyt ei. Noin. Ei ollut hankala homma. Olen siellä se rajani on ja ilman paita, että no en yhtään tuomitse, täällä on sen verran kuuma kyllä, niin. Minäkin viilennän itseäni niinku läähättämällä koko ajan niinku koira, joka olen. Niin, ja minä olen ihan täysin alasti. Mitä? Oletko sinä alasti? No, basically olen, kun ei minulla mitään vaatteita tässä kilven päällä ole, ja tämä kilpi, minä synnyin tämän kanssa. Minä synnyin tämän sisältä, minulla on sikiöstä asti tämä kilpislai. Ei tämä ole mikään minun oma kotiin, jonka sisällä on tuolia, lamppuja, valokuvia. Mitä, minä luulen, että sinä olet... Minä, no ajattelen nyt, helvetti soikoo, tämä on vain ihan... Ihan minun evoluution seurauksena tämmönen puolustuskyky, ettei joku helvetin virtahempa pysty leuoilla purasemaan lävitse minun selkänahkaani, niin. Minulla on ihan luotiliivi tässä vaan, ja se härin tuski yltää nivusiin asti, että munakupin pitäisi varmaan hommata tohon privaattien alueen suojaksi, mutta kyllä, ei ole kuuma minulla. Tässä on muuten nämä kuuluisat meloonit, joista näimme... Näimme vilahduksen noista kuuluisista meloneista viime tehtävässä. Rashan oli ottanut ne mukaan sinne juhlasaliin niinku foreshadowingilla, että nämä melonit tulevat olemaan tärkeä osa minun character-arkkiani, sanoi Rashan. Ja niin ne olivatkin. Maassa on vesimeloni, minäpä pistän se suuhun, ja ei tainnut äiti opettaa, että jos löydät maasta ruokaa, niin älä pistä suuhun. Ai niin, se oli Orpo! En ihmettele! Anteeksi, Rashan, unohdin mistä olet kotoisin. Unohdin mikä on sinun taustasi. Nyt tämä sopii sinun hahmosi aivan täydellisesti. Vittu, se on Tosa! Etkö sä näe? Mies, se on Tosa, noi! Ota se, no niin. Kolmas kerta todensanut, ehkä tämä ei aiheuta minulle narkolepsiaa. Olin väärässä. Olepahan oppimaan syömättä enää ikinä, kun mikä tahansa nukuttaa. Kukapa olisi uskonut, että vesimelonit, jotka löysin kadulta makaamasta, niin kukapa olisi uskonut, että ne on myrkytetty. Huonoja uutisia! Rashan on tuhlikviiri. Siis mitä nämä kuvat on, Sly? Enkö minä just valittanut noista Rashanin kainaloista? Siis tuo... Voitais oikeastaan nettiin laittaa nämä, että... Kattokaa, kuinka ruma se Rashan jo. Hei, Myri. Miten näet, kun katsot tänne suureen, laajaan, mielenkiintoiseen, tutkimattomaan viidakkoon? Keikkoja! Keikkoja kaikille! Paitsi sinulle! Haista, Möri, paskaa!